Lapsa. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Tässä on äiti possu. Ja tässä on isä possu. Pipsa possu. Pannukakut. On teeaika. Äiti possulla on kaikille yllätys. Tänään paistetaan pannukakkuja. Pannukakkuja, herkullista. Minä tykkään pannukakuista. Kaikki pitävät pannukakuista. Pannukakkujen kääntäminen on erikoisalaani, saattepa nähdä. Sitä on vaikea uskoa. Viimeksi kimpaannuit, kun pannukakku putosi lattialle. En kimpaantunut, vaan närkästyin. Vika oli paistinpannussa. Äiti, saadaanko auttaa pannukakkujen paistamisessa? Saatte. Ensin tehdään taikina. Kaadan kulhoon jauhoja. Oho! Sitten lisään munan. Tölkki maitoa. Ja sitten sekoitetaan. Äiti, saanko minä sekoittaa? Sekoita, Veikkonen. Pipsa sekoittaa taikinaa. Jyrikin haluaa sekoittaa. Tuo on väärä tapa. Näin. Nyt ainekset ovat sekaisin. Voitte istua sillä aikaa, kun minä paistan pannukakut. Äiti possu aikoo kääntää pannukakun. Hurraa! Voisit heittää sen korkeammalle. Voit näyttää sitten, kun paistat oman pannukakkusi, isä possu. Äiti possu paistaa ensimmäisen pannukakun Jyrille. Äiti possu valuttaa siirappia Jyrin pannukakulle. Herkullista! Sitten äiti possu paistaa pannukakun Pipsalle. Jaa, voisit heittää sen korkeammalle. Näytä sitten, kun paistat sen oman pannukakkusi. Saanko siirappia? Nämi, nämi. Seuraavan pannukakun saa äiti possu. Hurraa! Voisit oikeasti heittää sen korkeammalle. Sinä saat seuraavan pannukakun. Näytä sitten meille, miten se pitää kääntää. Herkullista. Oletteko tarkkana? Paljastan salaisuuteni. Viskun pannukakun korkealle ilmaan. Eli 1, 2, 3. Noin ikään. Hassu isä. Oho, viskoin ehkä liian korkealle. Olipa vahinko. Tuo oli viimeinen pannukakku. Helpostihan tuon tuolta ottaa. Voi sentään. Isäpossu ei ylety pannukakkuun. Ei hätää, isäpossu. Tämä pulma on pian ratkaistu. Mennään yläkertaan, lapset. Tänne päin. Mitä äitipossulla on mielessä? Kun lasken 3, jokainen alkaa hyppiä vimmatusti. 1, 2, 3, hyppikää! Mitä siellä puuhataan? Onnistui! Isäpossu sai pannukakkunsa. Isällä on pannukakku päässä. Saako olla siirappia, isäpossu? Kyllä, kiitos. 1, 2, 3. Noin ikään. Herkullista. Prinsessa. On ilta. Pipsa ja Jyri ovat menossa nukkumaan.
Hyvää yötä, Pipsa ja Jyri. Äiti, isä. Mitä, Pipsa? Minua ei nukuta. Kerrotteko sadun? Eikä Jyriä nukuttaa, eikä satua kannata kertoa. Jyri, haluatko sinä kuulla sadun? Haluataan. Hoho, hyvä on. Isä Possu kertoo teille sadun. Jos isä Possu kertoo sadun, lupaatteko käydä nukkumaan? Luvataan. Taidan kertoa sadun unisesta prinsessasta. Onko se hyvä satu? Se ei saa olla tylsä. Se ei ole tylsä. Se on mainio. Kertooko se prinsessasta? Pipsa, jos höpötät, isä Possu ei pääse alkuun. Olen hiljaa. Kertooko se prinsessasta ihan oikeasti? Hohoho, kertoo. Pienestä prinsessasta. Uninen prinsessa. Olipa kerran pikkuprinsessa, joka asui linnassa. Häntä kutsuttiin uniseksi prinsessaksi. Isä, oliko hän nukkumassa? Kerron myöhemmin. Isä, oliko uninen prinsessa sievä? Oli. Hän oli syötävän sievä. Hän katseli kernaasti omaa kuvaansa peilistä. Minä olen syötävän sievä. Oliko prinsessalla perhettä? Prinsessan perheeseen kuuluivat pikkuprinssi, kuningatar ja kuningas. Toden totta. Linnassa asui kokonainen perhe. Oliko kuninkalla iso maha? Ei tietenkään. Hän oli sangen komea, niin kuin minä. Sadussa on aina myös lohikäärme. Dinosauru! Dinosaurusko? Tosiaan. Eihän se ollutkaan lohikäärme, vaan dinosaurus. Linnan liepeillä asusti iso ja raivokas dinosaurus. Voi sentään. Ehkä se dinosaurus ei ollut ihan noin raivokas. Anteeksi, Jyri. Muistin väärin. Se olikin säyseä. Se söi paljon ruokoa. Isä Possu. Oho, anteeksi. Minähän olin dinosaurus. Isä, miksi prinsessaa kutsuttiin uniseksi prinsessaksi? Olen tulossa siihen. Aurinko laski päivän päätteeksi. Tähdet ja kuu tulivat taivaalle. Kaikkia alkoi kovasti nukuttaa. Kaikkein unisin oli uninen prinsessa. Pipsa, oletko sinä uninen? En ole. Minua ei nukuta yhtään. Mutta jotakuta nukuttaa. Jyri, herää! Sadun loppu jää kuulematta. Ehkä Pipsaa ei nukuta, mutta uninen prinsessa oli uupunut. Hän oli ihaillut peilikuvaansa koko päivän väsyksiin asti. Kannetaan sinut sänkyyn. Hyvää yötä. Uninen prinsessa oli niin uninen, että hän vaipui oiti sikeään uneen. Kiitos iltasadusta, kuningas. Ole hyvä, kuningatar. Se oli myös pikkuprinssin ja prinsessan mieleen. Museossa. Pipsa ja hänen perheensä menevät museoon. Isä, onko tämä museo? Tämä on kuin onkin museo ja täynnä vanhoja tavaroita. Ikäloppujako? Niin, ja minuakin vanhempia. Oho, tosi vanhoja. Yhteen huoneeseen on koottu kuninkaan ja kuningattaren omaisuus. Vau, kertokaa heti, missä se huone on. Entä kiinnostaako huone, jossa on oikea dinosaurus? Vau!
auru! Minä olen auru! Hei, rouva possu. Hei, neitikani. Montako lippua saa olla? Yhteensä 4 lippua, kiitos. Minä olen auru! Sille 5. lippu. Pipsa haluaa nähdä kuninkaan ja kuningattaren huoneen. Vau! Minä olen auru! Mutta Jyri haluaa nähdä oikean dinosauruksen. Kuulehan, Jyri. Seuraavaksi mennään katsomaan dinosaurusta. Pipsa, näitä upeita esineitä kuningatar käytti ennen muinoin. Tämä on kuningattarelle tehty tuoli, nimittäin valtaistuin. Se on kaunis! Tuo on kuningattaren puku. Se on tosi nätti. Katso, Pipsa. Tuossa on kuningattaren kultainen kruunu. Vau! Ihania tavaroita. Äiti, oliko kuningattarilla televisio? Silloin ei ollut televisioita. Uskomatonta! Olihan heillä tietokoneet. Ei heillä ollut tietokoneitakaan. Heillä ei ollut mitään tekemistä. Äiti, jos minä olisin kuningatar, haluaisin syödä kakkua joka päivä. Pipsa kuvittelee olevansa kuningatar. Herkullista. Saako kuningatar Pipsalle olla vielä muuta? Saa. Lisää kakkua. Tulee oitis. Tulkaahan sitten. Tullaan, isä. Isä, minä olen kuningatar Pipsa. Kumara, kun puhut minulle. Oho, pahoittelen teidän kuninkaallinen korkeutenne. Oletteko kokki? Olen isänne. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Niin, tepäs sen sanoitte. Mikä huone tämä on? Tämä on dinosaurushuone. Dinosaurushuonekko? Jyri, täällä on dinosaurus! Dinosaurus! Missä se dinosaurus on? Ehkä se pujahti piiloon. Minä en näe sitä. Se on varmaan ihan pikkuinen. Itse asiassa se on sangen suuri. Vau! Tuo on ihan oikean dinosauruksen luuranko. Jyri kuvittelee olevansa suuri dinosaurus. Dinosaurus tulee! Apua! Apua! Dinosaurushuone on Jyrin lempihuone. Lempihuone on kuninkaan ja kuningattaren huone. Osaatteko arvata, missä huoneessa isäpossu viihtyy? Kerro meille, äiti. Semmoisessa huoneessa, missä on kakkuja. Isäpossun lempihuone on museon kahvila. Ei kun kimppuun. Hyvä isä. Täällä minäkin viihdyn. Pipsa ja Jyri pitävät naamiaiset. He ovat kutsuneet kaikki ystävät. Pipsa on pukeutunut keijukaisprinsessaksi. Jyri on pukeutunut dinosaurukseksi. Dinosauru! Pipsan ystävät tulevat. Kissa, Lotta Lammas, Kerkkokoira, Rebekka Kani ja Perro Poni. Lotalla on sairaanhoitajan puku. Tervehdys, Lotta. Heikun, keikun. Sairaanhoitaja on tervetullut. Tulitko suoraan sairaalasta? Minä en ole oikea hoitaja. Minä vaan leikin. Hohohoho, sekin sopii. Kappas vain. Kukas sinä olet? Minä olen merirosvo. Maata näkyvissä. Mau, minä olen noita. Osaan muuttaa sinut sammakoksi. Näin. Minä olen klouni.
Lystikästä. Mitä sinä, Rebekka, esität? Porkkanaa. Loistavaa. Mennään sisään. Siellä odottavat keijukaisprinsessa ja dinosaurus. Tervetuloa. Kiitos, Pipsa. Tervehdys, Lotta. Minä olen prinsessa Pipsa. Muista kumartaa, kun puhut minulle. Tietty teidän korkeuten. Olen hoitaja Lotta. Suu auki. Sano aa. Näin. Minä olen klouni. Hulluttele. Rebekka, miksi sinä olet pukeutunut porkkanaksi? Tykkään porkkanoista. Dinosauru! Pelottava dinosaurus. Pipsa ihailee itseään peilistä. Kerro kovastin, kennan maassa kaunehin. Possu nimeltä Pipsa. Miau. Hei vaan, Pipsa. Tervehdys. Minä olen pieni keijukaisprinsessa. Minä olen noita. Miau. Minulla on taikasauva. Katsos, mikä minulla on. Minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Minä muutan sinut sammakoksi. Dinosauru! Voi sentään. Jyri pelästyi peilikuvaansa. Voi sinua hupsua. Tuolla peilissähän olet sinä. Lapset, on aika valita juhlien paras naamiaispuku. Kuka on tuomari? Minä. Nämä ovat Pipsan juhlat, joten Pipsa saa toimia tuomarina. Minä olen tuomari. Isä, mitä tuomari tekee? Päättää, kenellä on hupaisin naamiaispuku. Hyvä juttu. Pipsa valitsee parhaimman puvun. Lotta, kertoisitko puvustasi? Minä olen hoitaja Lotta. Minä parannan sairaita. Sehän kuulostaa hyvältä. Kerkko. Minä olen närirosvo. Maata näkyvissä. Nyt, Kaisa. Minä olen noita. Minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Minä olen keijukaisprinsessa ja minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Lapset. Olen pahoillani. Kuka on seuraava? Minä olen klouni. Sinä olet hassu. Rebekan vuoro. Minä olen porkkana. Kivaa. Minun pikkuveljeni Jyri on pelottava dinosaurus. Kaikilla on hirmukivat puvut. Pipsa, sinun täytyy valita voittaja. Tosiaan. Voittaja on Pipsa. Et voi valita itseäsi. Sinähän olet tuomari. Enkö? Sinun täytyy valita toinen voittaja. Hyvä on. Porkkana on paras. Hurraa! Kiitos. Pipsa nauttii naamiaisista. Kaikki nauttivat naamiaisista. Autonpesu. Isäpossu vie perheen ajelulle maaseudulle. Tulkaa! Oletteko valmiina? Olen minä! Valmiina ollaan, isäpossu. Mutta auto ei ole valmis. Onpa se kurainen. Ei tuo niin kurainen ole. Odottakaahan, kun pääsette sisälle. Tuhma sotta, Pekka. Onpa rojua ja roinaa. Sanomalehtiä. Ne ovat minun. Makeisia. Ne ovat minun. Herra dinosaurus. Dinosauru! Emme voi lähteä ennen kuin auto on siivottu. Se on totta, äiti possu. Saadaanko me auttaa siivoamisessa? Niin on tarkoitus. Hurraa! Autonpesuun tarvitaan lämmintä vettä. Isäpossu pesee auton katon. Äitipossu kuuraa konepelliä. Pipsa pyyhkii ovet. Jyri haluaa pestä ikkunat. Mutta ei ylety.
Jyri Parka, minä autan. Voi sentään, Jyri pudotti pesusienensä kuralätäkköön. Jyri, et saa käyttää kuraista sientä. Minä huutelen auton. Pipsa, älä sillä kuravedellä. Voi sentään. Pipsa heitti ämpärillisen kuravettä auton päälle. Ei hätää. Pestään auto puutarhaletkulla. Jaa, jaa. Anna letko minulle. Pipsa pitelee letkua ja isäpossu avaa hanan. Missä vesi viipyy? Pipsa, lopeta! Olen pahoillani. Isäpossu, hanan saisi nyt sulkea. Oho! Odottakaa hetki. Voi sentään. Kaikki ovat märkiä. Auto on sentään puhdas. Nyt ollaan kaikki puhtaita. Kuivatelkaa sillä välin, kun kiillotan auton. Tullaan kohta. Tulkaa pois. Isäpossu kiilottaa auton niin puhtaaksi, että näkee siitä oman kuvansa. Onpa hullunkuriset kasvot. Kappas, lisää hullunkurisia kasvoja. Siinä ovat Pipsa ja Jyri. Ja äitipossu. Kylläpä auto kiiltää kauniisti. Niin, minä olen auton kiilottamisen asiantuntija. Tulkaa, minä olen kuskina. Oletteko valmiina? Valmiina ollaan. Matkaan, hus! Toivottavasti pidätte auton nyt puhtaana. Pidetään me. Pidetäänhän me. Äiti, sinun piti pitää auto puhtaana. Hoho, tuhma äiti. Tuhma sotta Pekka. Retkellä. Pipsan perhe on päättänyt huristaa retkeilemään. Retkeily on lempipuuhaani. Perillä ollaan. Hurraa! Pipsa, Jyri, tässä teltassa minä yövyin jo pikkupoikana. Isä, kuinka tuosta kasasta tulee teltta? Ei hätää, Pipsa. Minä olen telttailun asiantuntija. Äitipossu, teltan voi panna pystyyn. Noin ikään. Helppo homma. Oho. Onko näistä hyötyä? Tottahan toki. Unohdin tyystin vaarnat. Vaarnat pitävät teltan pystyssä. Valmis. Teltta on aika pieni. Kyllä minä siihen poikana mahduin. Mutta ei se tosiaan ole kovin iso. Sinä olet kasvanut pituutta niistä ajoista, isäpossu. Sinun maha on kasvanut kyllä eniten. Mahoista puheen ollen, ruvetaan kokkaamaan. Jaa. Ensin kerätään puita nuotiota varten. Pipsa ja Jyri auttavat isäpossua puiden keräämisessä. Jyri, minä kerään keppejä, jotka sinä kannat. Keppejä on kiva kerätä. Hyvä. Nuo riittävät. Onpa komea nuotio. Sytytän sen. Tässä ovat tulitikut. Hoho, ei tulitikkuja tarvita. Isä, miten nuotio sitten sytytetään? Teen tulta vanhaan hyvään malliin, hankaamalla näitä kahta puuta vastakkain. Isäpossu aikoo sytyttää nuotion hankaamalla keppejä vastakkain. Missä se tuli viipyy?
Syntyy kohta. Helppo homma. Nyt voidaan lämmittää tomaattikeitto. Kuunnelkaa luontoa. Joku pitää ääntä. Heinäsirkat kuuluvat sirittävän. Tuollakin. Se on pöllö. Tuolla, puun oksalla. Wow! Mistä tuo ääni tulee? Oh, mistähän? Isän maha murisee. Minun mahani murina on luonnon kutsuvimpia ääniä. On aika aterioida. Minä otan ison hörpyn. Kuin myös. Oh, isäpossu esittelee lisää luonnon ääniä. Mitä? Nyt on aika käydä nukkumaan. Telttaan lapset. Teltta on liian pieni. Ei me kaikki tuonne mahduta. Mahdutaan. Sisään, hus. Voitko tiivistää, äitipossu? Isä, sinä olet liian iso tähän telttaan. Ei se mitään. Nukukin mieluummin taivasalla. Hyvää yötä, isäpossu. Hyvää yötä, isä. Hyvää yötä, koko poppo. Äitipossu, Pipsa ja Jyri nukkuvat teltassa. Isäpossu nukkuu ulkona taivasalla. Retkeily on riemukasta. Se saa nukkua ulkoilmassa ja katsella tähtiä. Tämä ei tainnutkaan olla kovin hyvä ajatus. Aamu sarastaa. Isä, teltassa oli kivaa ja kotoisaa. Oho, missä isä on? Isäpossu on poissa. Voi sitä ressua. Hän varmaan kastui likomäräksi. Minne hän on hävinnyt? Mikä tuo ääni on? Se kuulostaa kuorsaukselta. Isäpossu! Mitä? Isä, olet turvassa. Hoho, tietysti minä olen turvassa. Olenhan retkeilyn asiantuntija. Minä nukuin autossa. Hassu isä. Hohoho, retkeily on riemukasta.